Pakettiauto on sen verran likainen, että tästä nyt ei näe, että onko siinä lommoja vai naarmuja. Ainakin renkaissa on ilma. No on täällä ainakin rikki jotakin. Puskuri on valmiiksi halaki sitten niin. Ja repsuttaakin näköjään vähän. On sillä johonkin kopsauteltu. On siinä sen verran likaa, että et sä tuosta pysty sanomaan, että onko sillä minkä näköistä naarmua taikka kolo sitten. On siellä kiveiskujakin valmiina sitten jo.